Aivan loistavaa päivää teille kaikille siellä ruudun toisella puolella ollaan täällä Simsin ihmeellisessä maailmassa jälleen kerran kävi todella pahat tälle kaverille, tälle meidän Erikille, siis se pissas allensa. Hyi sua Erik, on kyllä todella kauheeta toimintaa toi tommonen. Kelaa nyt mitä tää tyttökin ajattelee susta. Harmi vaan ettei jäänyt kaikki ihan nauhalle. Mut näin, näillä on edelleen hyvä meininki täällä. Oho, täällä ei olekaan enää hyvä meininki. Siihen se sitten jäi, kun meni kauheasti huonosti kaikki hommat. Voi kauhistuksen kanahäkki. Voi ei, vielä se sentään tykkää halaskella meikäläistä. Otetaan valokuva Simistä. Kuka tässä lähellä on? Se on tää Niina Terhakkainen kaiketi. Voi kuule. Ei käynyt kauhean hyvät nyt ollenkaan. Mut. Ei tuommoista kuvaa pitänyt ottaa. Piti ottaa näin päin. Uppäpäppälää. Tuo muuten menee mun toinen lempari tyyppini ihan vieressä. 13 tuntia olisi työpäivän alkuun vielä aikaa, jotenka käytetään se hyvin. Nyt äkkiä syömään jotain kunnon sapuskaa. Syö päivällistä, vedä tuommoista juustomakaroonia siitä vaan äkkiä ja hygieniaa. Voi ei, ennen kuin meet sinne syömään, niin stop. Voi ei, meni rahat kuitenkin jo. Mutta käyhän nyt siellä virkistävässä suihkussa, please. Sun hygienias on ihan pepusta suoraan sanottuna. Käyt siellä nyt äkkiä vetämässä ensin. Sen jälkeen vetäset, syöt päivällistä, joudutaan uudestaan maksamaan nyt sit juustomakaroonista. Ei tuplasti meni tätä rahaa, nyt sitten energiikin vielä tarvittaisiin kauheasti. Sieltä tuleekin tää meidän kaveri nyt sitten kotiin. Mahtava homma, herra TV Durov. Ja nythän me voitais sitten pistää oikein kunnon bileet pystyy vai mitä. Juttelehan ton kanssa tossa hauskasti. Mikä suokin nyt vaivaa, kauhea nälkä on. Nälkä. Energiakin on ihan niinku nollissa. Mitä nää oikein tekee siellä duunissa? Ei hyvänen aika. Käyt sä nyt nukkumassa tulla ekana. Ja tää sitten. Pakko kai ostaa uusi sänky tänne, että voidaan molemmat nukkua samaan aikaan. Mä ainakin luulisin, että se olisi niin kuin hyvä idea. Näin! Meillä on kaksi vierekkäin sänkyjä. Ja mennään takaisin sitten tänne näin. Nyt voidaan molemmat nukkua samaan aikaan. Tuolla on muuten aivan mahtava kuva tuolla. Piiloudu kaikilta. Älä nyt viitti. No mikäs tälle tuli keskellä yötä? Tapahtuu outoja asioita. Mitä ihmettä? Se kaapataan. Voi hyvänen aika sentään. Mä pääsen kotiin. Vihdoin jo viimein, mä pääsen kotiin. Mä en oikein tiedä, mitä ihmettä tapahtuu. Erikki kuoli. Ja meikäläinen kaapattiin. Mutta sieltähän meikäläinen takaisin tulee ihan tossa kaiketi. Ilmeisesti minun veljet ja siskot eivät tykänneet minusta kauheasti. Ja todellakin täällä on nyt tämmönen. Siis mitä ihmettä tuolla Erikille kävi? Mä en nähny. Kiva, kun käväsit. Rakkaudella, timppa. Ai tänne ei voi laittaa tommosta. Laitetaan sitten tommonen merkki. Siinä on nyt hautakirjoitus sitten laitettu ja vapautetaan henki tuon puoleiseen suremisen jälkeen. Mutta ensin tietenkin syödään. Näin sitä pitää. Avaruusolioita, mahtavaa! Avaruusolioiden teknologia on todella ällistyttävää. Silloinkin, kun joutuu sen itse sen uhriksi. 4 tuntia on tommonen juttu. Katsotaan vähän, että 9 tuntia sitten pitäisi olla taas duunis menos. Mut siis voi, mulla on nyt tosi suru kyllä ton Erikin puolesta. Se oli ihan hyvä jätkä. Oli ihan mahtava, upea tyyppi. Ja tälleen vaan yhtäkkiä sitten kuolla kupsahti. En voi ymmärtää. Voi rakas! Rakas Erik, minne sä oot mennyt? Tää on niin rankkaa! Rankkaa asuu yksin täällä ihmisten maailmassa! Ja näin me päästämme hengen vapauteen. Hyvästi Erik!
Hyvästi. Haluatko varmasti tehdä? En mä tiedä. Me haluttais ehkä pitää tää kuitenkin täällä maailmassa. Hähähä, laitetaan. Laitetaan se tuonne noin tavaraluetteloon. Mikä? Okei. Sitä ei voi tehdä. Just kun mä ostin sille sängyn ja kaikkea. Voi vitsi, mitä tuhlausta oli kyllä. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tuhlatti ihan turhaa se 300. Mitä mä olisin tarvinnut ihan kauheasti muutenkin. No, saatiin edes 192 takaisin siitä. Jotain hyvää. Tässä kaikessa huonoudessa ei sitten muuta kuin hypätään tänne sänkyyn ja mennään nukkuun. Nähdään sitten aamulla. Kotipileet on aina mahtava juttu, jotenka pistetään semmoset pystyyn. Meikäläinen on järjestäjä. Sitten me halutaan messiin paljon paljon porukkaa, paljon paljon tyttöjä tietenkin. Oh yes, siitä otetaan kaikki messi. Otetaan kaikki, kun meillä on näin vähän näitä vaan. 15 saa tulla ainakin. Ja näin. Toisko meillä sitten ketään viihdyttäjää täällä tarjolla? Pitää kaikki. Ei vitsi, mulla ei ole rahaa viihdytykseen. Voi ei, se on aika olennainen juttu, että meillä olisi joku viihdyttämässä. Näin, nyt meillä on 11 vierasta. Eli kaikki kutsuttiin messiin ja meillä on mehumestarina tämmönen hullu jätkä. Ja sitten lähdetään valitsemaan paikkaa, missä me voidaan viettää nää. Tosinkaankaan ei tuolla vietetä. Ei, ei, ei. Täällä voisi valita jonkun hienon, mahtavan, upeen kartanon. Munchenkin mestoilla voisi käydä. Itse asiassa me voitais mennä tonne Munchen mestoille duunaamaan, koska siellä on mehupöytä. No niin, täällähän me ollaan isolla jengillä. Moro moro ja aivan mahtavaa, että pääsitte kaikki tulemaan. Tämä on aivan hienoa, upeita, mahtavaa meininkiä. Haluetaan naurettava huhu heti alkuunsa. Ei sitten muuta kuin lähdetään hoitaa nämä hommat. Eli kaksi kertaa pitää flirtailla. Ei kun 5 kertaa pitää flirtailla. Mitä ihmettä? Voi voi voi. Ja pitää vitsailla. Ei kun ei pidä. Pitää mennä kuuntelemaan musiikkia yhtä aikaa. Täällä on tämmönen Chydemia. Kuuntele. Kuuntele Bluesia. No mitä tolo on ilmeisesti kauhean hätä. Miksi sä mei vaan vessaan? Mennään he tonne sisään. Voidaanko mennä sisään, kaverit? No me jäätiin tähän ulos nyt sitten vaan juttelemaan, kun eihän nää mihinkään täältä päästä. Piti mennä kuuntelemaan vähän juusikkia, mutta ei, ei, ei. Kukas se sieltä meneekään? Minun uusi tyttöystäväni, kyllä siellä hän on. Siellä hän on, mennään äkkiä nappaamaan. Äkkiä, äkkiä eteenpäin. Nyt vauhtia, vauhtia. Kattokaa, mikä baby, ulala, siis ei voi muuta sanoa kuin, että hyvänen aika sentään. Hän on kyllä hottis, todella hottia kamaa. Huhhuh, kannustetaan häntä jatkamaan tätä hyvää, mahtavaa, upeita settiä. Otetaan valokuva. Kumppaninani on tämä uusi baby. Mahtava, upea, nätti tyttö. Hän on niin hottis, mä en jaksa, mä en kestä. Hän on niin mahtava. Ei tää ilmeisesti halunnut ottaa mun kanssaani valitettavasti kuvaa. Mikä häntä oikein vaivaa? Miksi sinä et tykkää kuvista? Voi hyvänä aika, se on kyllä todella huono juttu. Mitä vitsiä sä valitat? Päätavoite on jo hoidettu, nähtävästi aivan mahtava juttu. Vielä yksi flirttailu, niin sit saadaan sekin hoidettua. Kiitetään saapumista. Ne flirttailivat siellä ihan itekseen. Ei tarvinnutkaan mitään tehdä. Nyt sit pitää saada nämä muut vielä kaikki flirttailevaksi. Niin se olisi hyvä juttu, hyvä juttu. Yhtä aikaa pitäisi olla flirttaileva. Se on vähän vaikeampi sitten. Vaihtoehto. Miksi sä tykkää musta, tyttöinen? Miksi sä tykkää musta? Mikä meillä nyt oikein on? Anna on nolostunut, ai. Voi ei, mikä sulla nyt oikein vaivaa, Anna? Voi hyvänen aika sentään. Pitäis varmaan kertoa joku semmonen tosi tuhma vitsi. Ja vaan sitä varten, että saatais nää kaikki samaan aikaan flirttaileviksi. Aha, toi tietää, että mä oon avaruusolio. Oh no! Tai onko se Ono? En tiedä. Ei voi tietää. Come on nyt. Jäätikö me nyt tähän näin ulkona? Ei päästy sisälle asti. Voi hyvänen aika sentään. Mennään nyt tänne sisään.
käydään ottaa tuosta lasillinen, tilaa ryhmälle drinksuja. Ei mulla kyllä ole rahaa paljonkaan siihen enää. Ei, en mä halua tilata mitään tollasia. Ei kun pakko kai se on tilata sitten ryhmälle drinksuja. Otetaan tosta nyt sitten kaikille, koko jengille. Jengille tommonen. Näin ikkään ja syö kakkua. Onks meillä mukaan kakku täällä? En minä ainakaan tilannut mitään kakkua. Meillä mitään kakkua, joku pitäis leipoa moinen kaiketi. Mut hei, mehän voitais tosiaan syödä nyt jotain, on kauhean nälkä ilmeisesti. Ei ku hupi on ihan nollissa. Siis miten voi olla hupi nollissa, vaikka mä täällä näin just juttelen kaikkien kanssa koko ajan. Aha, se lähtikin menemään. Hyvä homma, hyvä homma. Päästään tänne sisään vihdoin ja viimein. Kuuntele tätä musiikkia. Eiku, onks se jo mennyt? Eiku, yksi on vasta kuuntelemassa tota. No, kuunnellaan. Onks täällä jonkun kanssa? Kuunnellaan romanttista musiikkia. Yes, yes, yes. Tanssitaan ton pillin kanssa. Eiku, tanssitaan Annan kanssa mieluummin, joo. Joo, se on hyvä se. Ja 2/3 on flirttailevia ollut jo, eli se menee ihan mukavasti kyllä. Sitten täydetään tollekin hauskasti. Ollaanko me mitään juotu vielä, hei? Ei kun se menikin jo pois. No hyvä, hyvä. Ei tarvitsekaan miettiä sitä ollenkaan sitten. Kehutaan tuota kaveria oikeesti. Oi, kuka se peipä siellä on? Ihan pikkusissa vaatteissa. Niin on perhakkainen. Tuu säkin hei tanssimaan meidän kanssa. Täällä on kyllä mahtava meininki. Oh yeah! Mahtavaa settiä. Otetaanpa vähän kuvia täältä muuten by the way. Nyt hei, kun on niin paljon tällä porukkaa täällä, jotenka... Nyt on, tästä on hyvä ottaa kuva. Ota valokuva vaan. Katsotaan, voiko tästä itse päättää, että mistä se nostaa sen kuvan. Mä sain jotain sieltä ilmeisesti taas. Eikö en saanutkaan? Kaikkihan nää kuuntelee täällä musiikkia. Miten niin ei muka oo tullut tota 3/3 vielä? Mä en nyt oikein ymmärrä, että miten niin nää ei muka kuuntele musiikkia, jos tähän kaikki tanssii täällä. Ihmettelen. Jaahas, nyt otetaan tää valokuva. Tuliko vähän huonosta kulmasta? Kaikki on hassuissa asennossa. Hei, toi on hyvä. Toi on aivan mahtava. Otetaan tosta kuva. Kyllä, kyllä. Nää tilannekuvat on aina parhaita. Oho, ei mennä sinne alakertaan vielä tällä kertaa. Muistakaa ottaa muuten bileissä aina, kun olette bileissä meneillään, niin sieltä kannattaa ottaa näitä tilannekuvia, ne on aina ihan parhaita. Ei kannata kysyä koskaan toisilta, että saako ottaa kuvaa, vaan aina vaan törkeästi ottaa sen kuvan. Saa simit leikkisäksi samaan aikaan on aivan helppo, ainakin luultavasti on helppo, toivottavasti. Hauskaa vaan. Kokkop vitsii. Kämpyri vitsii. Kaikki vitsei. Heitä vaan täällä vitsejä, mikä kerkee, niin kyllä sieltä varmaan vähitellen ne leikkisäksi tulee kaikki. Ei ole kyllä tunnelma katossa kyllä näillä ollenkaan. Tää kattelee tolle, en tykkää yhtään. Ai se loppukin on siihen se meidän tota noin piletys. Voi. Bileet on ohi nyt sitten. Mä sain jonkun palkinnon sieltä, ei hassummat juhlat, ehkä ensi kerralla Simiä voisi järjestää vielä enemmän istumapaikkoja. Joo, tää on vähän huono paikka kyllä istumapaikkoja ajatellen. Tää vitsiä tää nyt juttelee kaikkien turhien tyyppien kanssa. Älä nyt hyvästele siellä ketään, mä haluan sen tyttösen, minne se tyttönen meni? Ilmeisesti me rikottiin toi radiomasina tai mikä toi onkaan. Ja nyt sitten vielä viimeiset jälkijuhlat täällä vietetään näiden tyttösten kanssa, 3 tyttöstä täällä näin. Uskomatonta tarinaa kerron vielä ja hyvää päivää! Se on Timppa täältä The Sims 4:n ihmeellisestä maailmasta ja ollaan duunikeikalla jälleen kerran täällä laboratorion puolella ja pitää keksiä Simtgen. Eikö me kertaalle jotain sellaista keksinyt? Katsotaan mitä täällä on tarjolla. Kyllä tommonen nyt laitetaan sitten heti. No mikä sua jätkä taas vaivaa? Siis aina sulla on jotain pienessä. No nyt puuttuu vähän tota hupia, muuten kyllä on ihan vihreällä, eli no worries, eiköhän tää tästä hoidu tää homma. Katsotaanpas, että tää analysoi koko elma, ja meikäläisellä on joku ihme, onkohan tää kenties kristalli? Näyttää kyllä ihan kristallilta, joten otetaan se ja mennään analysoimaan sitten tän jälkeen.
Mutta ensin pitää keksiä joku ihme Sim Chudemi hashtagit juttu. Katsellaan, että mitä tästä nyt sitten oikein tulloo. Viimeiset hetket on menossa täällä kauhean. Sauhu tulee, kun niin kovasti toi kaveri tekee tossa duunia. Mutta mikä on Simtgen Gren? Tää on joku siis... tämmönen ihan masina. Laitetaan se tänne näin, niin saadaan otettu se tosta noin sitten inventoriin. Laitetaan sille nimi. Sen nimi on... Röntgen. Onko tää edes Röntgen? En tiedä yhtään, että mikä toi säde on, mitä se tekee. Mutta eiköhän se selviä tässä kohta puoleen. Jäädytä työkaveri. Tosi törkeet settii, hei. Mut tehdään nyt näin, kun kerran käsketään. Eihän tässä muutakaan voi. No niin, tuliko sieltä analysoinnista jotain? Oliko se kristalli, mitä me justiinsa näin? Hyvä. Mahtavampi juttu. Ja sitten jäädytetään tää kaveri. Ai mitä? Minne sä nyt oot matkalla? No siinähän sä oot. Annaat sä mulle vähän kristalli. Antaisit mulle nyt vähän. Joko, please, anna mulle vähän. Sori, en voi auttaa. Kristallien kanssa juuri nyt. Voi. Olisiko täällä kristalleja kenties? Pyydetäänpä täältä ensin tuota kristallia ja jäädytetään vasta sen jälkeen, kaveri. Häh, mitä sä ääny? Kyllähän sä nyt maadut sieltä varmaan kävelee, et sä nyt niin läski jätkä oo. Ei, älä. Pyydät siltä nyt ensin sitä metallia ja pyydät siltä vitsi kristalliakin ja mitä mun piti pyytää? Kristallia kai. Niin. Jäädytä työkaveri. Ai kato, ei mulla olekaan enää tuolla sitä muuta, by the way. Elää nyt sinne koneelle mene. Ei yhtään tietokoneella nyt sitten, vaan jäädytät sen kaverin siitä, kiitos. Katsotaan täältä puolelta. Huppista keikkaa, sellaista elämä on. Rankkaa settiä. Sitten mennään tekemään tänne vähän puutarhatöitä. Mitäs tää sanoo? Analysoi hedelmä tai kukka. Kastele kukka. Kastellaanpa toi tosta noin. Ja kerätään mikroskooppinäyte. Ja täältä saa paristakin noita. Ja sitten analysoidaan toi näyte, mikä me just otettiin. Analysoi kasvusto. Oho, täällähän on vaikka mitä jo, että ei olisi tarvinnut edes tuolta ottaa lisää. Otapa noin sitten pois noin keräykset tosta. Ja sit vaan vauhdilla sinne. Vauhtia! Älä nyt niitä kaikkia kastele siellä. Mitä sä nyt niitä kaikkia kastelet? Menet analysoimaan tätä hommaa vähän, että mikä on meininki. Niin kovalla vauhdilla vetäset siinä. Voi, Erik Rassua. Iske auki se. Näin saat. Hei, stop. Eikö älähän stoppaakaan vielä. Voit iskeä ton kaverin tosta noin. Justiinsa näin. Sori. Mä oon tosi pahoillani, että menin kokeilemaan tollaista hommeliinia. No eikä tässä muuta sitten, kun harjoittele analysointia tästä pari tuntia. Ja eikö analysoin metallikin olisi pitänyt tehdä vielä. Ja voi. Hyvänen aika, kun pitää täällä kaikkea tehdä kauheasti. Tossa olisi kyllä tommonen. No tehdään se ensin ja harjoitellaan sen jälkeen vasta. Nyt tulee kyllä varmaan hyvät rahat jälleen kerran. Harjoitellaan tätä analysointi, pistää vähän speediä. Ja katsotaan, että mitä se kaveri löytää tuolta. Sitten pitäisi tutustua työkaveriin, mutta kun mä oon jo tutustunut näihin mun kaikkiin kavereihin, niin ei voi oikein mitään sitten sen suhteen. Juo tulipunaseerumi. Onko meillä missään sellaista tulipunaseerumia edes olemassa? Ei pysty tekemään jo. Sorke, ei voi mitään. Tee kokeita kemian laboratoriolla. Elikkä sit mennään tänne näin tekemään näitä kokeita. Elikkä pois sieltä nyt, hus. Tule tänne puolelle. Tule tänne, hyvä miekko. Ei kun pitää tehdä vielä kokeita täällä toisella. On pakko nyt. Mitä se täällä oikein naureskelee? Sitten mennään. No niin, ollaan täällä oikealla puolella. Sitten tehdä. Ei, älä oo kireä kaveri. Ai jaa, sapuskaa kaipas. Voi sua kaveria raukkaa. Mutta teet nyt nää hommat tästä ensin ja mietitään sitä sapuskaa sitten myöhemmässä elämäntilanteessa. Eikä meillä nyt mikään kauhean kiire tässä kuitenkaan ollut sen suhteen. Ei kun mehän voidaan tehdä keinoruokaa muuten, by the way.
No niinhän me voidaankin. Pistää pikkasen vauhtia tähän hommaan. No niin, toi saatiin hoidettua. Sitten sitä keinoruokaa, niin voit sapuskoida sen sitten seuraavaksi. Ei kun tosta toi... Toi kokeile ideoita keksintä hyrää mulla. Eli tällä sydämillä. Voi ei, mä en voi tehdä sitä, koska mulla on liian fiilinki nyt tällä hetkellä. No, ei voi mitään, ei voi mitään. Tuo kuitenkin saa kohta ton sapuskan. Ainakin toivottavasti saa. Onnistuko? Onnistuko? Onnistu, mahtava juttu. Nyt sitten tota noin. Mitä mä voin juoda se niitä? No joo. Sitähän mä nyt tässä näin. Mietin, että missä sitä mahtaa olla. Täällä on tota noin mansikkaa, niin syö mansikka, niin saat siitä vähän herkkua. Herkkua. Syö lisää mansikkaa. Nam. Jees, nyt on hyvä meininki. Esittäydy hauskasti. Tän kanssa ei ollakaan vielä tuttuja. Täällä on muuten aina uudet työkaverit melkein, kun tuntuu, että joka kerta voi tehdä niin kuin näitä uusia tutustumisreissuja. Paitsi noiden ton tyttösen ja ton miekkosen kanssa, ketä tuolla pääalueella on, mutta sitten nämä muut kaverit vaihtuu aika usein mun mielestä. En voi olla kyllä ihan sata varma tästä. Mutta tää on ainakin mun mielipiteeni asiasta. Nyt sitten tutustutaan tähän kaveriin, missä täällä on tutustu. Tutustu! Voi ei, täällä ei ole tutustumista ollenkaan. Ei pysty. Eikö siellä? Yes, sieltä tulee viimeisellä minuutilla jälleen kerran voitto. Tuleeko? Pystyykö? Nyt hiljaa, tutustu siihen kaveriin. Ei, kun tutustu siihen. Voi. Mitä sä nyt oikein teet, kaveri? Hyvänen aika, sentään teidän piti tutustua. Miksi sinä et tutustunut? Ja miksi mä en saanut tuota keinoruokaa syödä? No ei sen väliä. Annetaan tälle kaverille nyt tää hyvä ja herkullinen jutska. Nam. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Oliko hyvää herkkua? Oliko? Ei sille käynyt mitään. Se oli kyllä ihan turvallista nähtävästi. Mun tyttö ei oo enää tutustu täällä ollenkaan. Nooo. Ei oo kiva. Ei kun siellä oli. Näittekö te? Siellä oli. Ei. Mä halunnut vielä pois. Yes, box. Täällä himas ollaan sit kerran jälleen taas. 375 on toi juttu. No nyt on kyllä aika lailla huonos hapes koko jätkä. Pitää nyt tästä ottaa vähän grillattua juustoleipää ekana. Tota hupia pitäisi saada jollain tavalla eteenpäin. Valitettavasti mulla ei ole mitään laitteita täällä kotona. Mutta mulla on 763 eukkoa jo, jotenka sillä voisi kohta ostaa tabletin, nipletin, eikun mikä se on. No anyway, se maksaa jonkun tonnin tai jotain sellaista. Elikkä melkein ollaan jo siinä, että voisi semmoisen hommata. Mutta näihin kuvia tunnelmiin tää päivä ja katsellaan sitten. Mitä tapahtuu? Hei. What the fuck? Mitä sä teet? Ei oo hyvä tää ollenkaan, kaveri. Sä oot jo hölmö. Et kuole. Pois sieltä nyt äkkiä. Pois. Pois sieltä. Pois. Et kuole. Mä kiellän sua kuolemasta. Tää on niin surkeeta kattoo, kun ei voi tehdä yhtään mitään. Ei, kun tulee vaan pahemmaksi. Mikä? Auttakaa mua! Miks toi kaveri menee vaan ohi tuolla eikä tuu auttamaan mua? Please! Ei! No. Reaperi, mene pois, Reap! Tää on niin törkeetä! Ei oo hyvä tämä. Ei. Miten mä onnistun aina? Ei oo hyvä. Molemmat kaverit kuoli. Siis kaksi jätkää oli pelattavana ja molemmat kuoli. Miten on mahdollista?